Katrispoonin katsojat, tervetuloa mukaan Beam Engine Drivein pariin. Ja tällä kertaa on syytäkin olla innoissaan tästä maailman realistisimmasta autopelistä, sillä tämä on päivittynyt täysin uudella kartalla ja lukuisilla uusilla ajoneuvoilla, jotka sopivat tähän maastoisaan, aavikkoisaan karttaan. Me aloitetaan meininki nyt tietenkin perinteisellä oletusautolla, tämmöisellä vanhalla V8-hinnerillä, koska me halutaan katsoa ensin, miltä tämä uusi kartta näyttää. Tämä näyttää oikein helvetin hyvältä. Tässä on, luvassa on vähän röykytystä ja pitkää suoraa, aavikkoa, kalliokiipeilyä, kaikkea hauskaa. Katsokaa, miten tämä Chevy oikein ottaa ilmaa pientareelta. Ai että, tämmöstä ei ole missään muussa autopelissä. Eikä varsinkaan näitä realistisia polarisi-fysiikoita. Katsotaan nopeasti tää maantie suora homma, koska siis tässä voi ottaa kaikilla autoilla niin kovat huiput kuin pystyy ja sitten lasauttaa tuonne tiesivuun. Katsotaan, miten nyt tämän auton huippunopeus mahtaa olla. Luultavasti joku Ford F-150-sarjan. Ja aukee tämmönen karavaanarikeskus selkeästi. Kuorma-auto ja kaikkea. Okei, 160 kilsaa tunnissa, ei mikään raketti. Todellakaan. Mitäs ajaa 160 tuohon röykytykseen? Aika hyvin kestää. Oi! Kunnes lähtee käsistä. Siihen jäi tämä auto. Katsotaan sit niitä uusia. No niin, ensimmäisenä meillä on tämmönen jäätävä neuvostoliittolainen. Tiedän, mikä tää on. Hieno se on. Ollaan täällä Trailer Parkissa. Jaa, hyvin jaksaa vetää. Vanha uotsi. En mä tiedä, onko sitä uotsi, mutta katsotaan nyt, minkälaiset maasto-ominaisuudet saadaan aikaiseksi. Oho, näyttäisi tulevan jonkinlainen offroad-rata. Ilmeisesti tämä Trailer Parkki on tämän offroad-radan joku tämmönen maasto. Mut katsotaan, miten tämmönen asuntovaunu pärjää sit offroad-radalla, tietenkin. Ehkä vähän kaipaisi enemmän jerkkuu tähän autoon. Enemmän tehoja. Ei oikein nyt tunnu lähtevän. Hypyt. Oho! Oi ei. No, sinne jäi asuntovaunu. Otetaan tästä katsotaan, jos me saadaan tää hyppäämään. Tästä radasta tulee itse asiassa mieleen hyvinkin paljon toi Wreckfest. Kotimainen laatutuote. Hittipeli, joka on saanut oikein positiiviset palautteet ja kiitosta kriitikoilta ja pelaajilta, mutta ei Wreckfestikään ihan yllä tälle tasolle. Musta tuntuu itse asiassa, että Wreckfest oli parhaimmillaan jo näin semmosena alfa-vaiheena, alfa-versiona, joka oli vielä panosti ehkä tämän tyyppiseen romuralliin enemmän. Päivitti sitä, tuli iso budjetti ja paineet. Alettiin keskittyä muihin juttuihin. Tää auto kestää. Kattakaa, tää ei niinku mene miksikään tämmöisistä hypyistä. Eikä tostakaan. No. Jätetään se nyt tähän sitten. Luultavasti paskaksi meni kuitenkin tosta. Sitten on tämmönen 8-pyöräinen. Näitä on kans useita eri variaatioita.
Tää on nyt yksi. Wow! Ja sitten tässä on semmonen versio, mikä on niinku... Millä pystyy ajaa vedessä. Se on myös hullu. Mahtavat isot renkaat. Tässä kartassa ei ole vettä nyt, mä en ainakaan löytänyt. Niin sen takia... Emme aja sillä nyt. Se on tämmönen moottoripyörän ohjaustanko. Oho. Aika tiukasti etenee. Siis määrätietoisesti. Tää laite, tää vaan menee eteenpäin. Tää ei niinku pysähdy. Järjetön vääntö. 8 pyörää vetää. Jumalauta. Miten se selviää tästä kivikosta? No, pohjasta se otti kiinni. Siihen jäi. Ei voi mitään. Mennään seuraavaan. Sitten löytyy kunnon Baja-truckit. No. Ota käyntiin. Jos me saadaan noin saat valot. En tiedä, tässä on muuten parannettu valojen optiikka myös. Oi, oi, oi. Jäätävä soundi. Nyt kuulostaa rouhelti, jos mikä. Tämä on kyllä muuttunut ihan älyttömästi sitten vuoden 2012. Peli. Tämä on 10. vuodessa kehittynyt kolarisimulaatio projektista ihan täysveriseksi peliksi. Se on kyllä huikea. Oi että. Ai että. Silloin ei ollut mitään ääniä eikä muitakaan siistejä juttuja. Nyt on kaikkea. Mua lauttaa tää menee. Vittu, mikä laite oikeesti. Ihan sairas, tää vetää sanattomaksi. Tos pieni nytty. Oh. Ai, mitään käy. Sinne vaan. Oho. Vähän alkoi lerpattaa lokari sieltä. Kuuluu asiaan. Hitto tää hieno. Aha, tuli kartan raja vastaan. Aita. Katsotaan se yksi auto vielä sitten. Eli se on vähän vastaava tämmönen pukki, mutta täällä on niinku tarkoitus kiivetä. Mä en tiedä mistä toi ledi tulee päälle. Kattoledi. No eipä kalpene tänkään auton ääni yhtään äsken. Tää on tämmönen rock crawler, en muista tän nimeä. Se viittaa siihen, että täällä vallotetaan kaikki nää tämmöset kivikot, jos osaa ajaa. Autetaan sitä nyt vattalleen vielä. Osta. Oh. Kyllä kiipee. Näinkö oikeet? Onks tähän tullut ajovaloihin varjot myös? Saattaa olla. On tullut muuten. En oo ihan varma, että oliks aikaisemmin. Moottori täyttyy öljystä. Noni. Niinpä tietenkin. Sitten on vielä yksi hei. Tää on yksi variaatio siitä ensimmäisestä uotsista, joka tossa otettiin käsittelyyn. Tää on tämmönen aavikko-traktori. Kaikillisesti. Kartassa on nyt myös tämmönen aavikko-osuus, eli muistuttaa hyvinkin paljon Dakar Racingia. Tässä pystyy siis taas lukemattomia siistejä Dakar Racing-simulaatioita ja kiipeilyjuttuja tekemään. Internet täyttyy taas Beam Engine Drive-videoista, jotka ovat aiempaa monipuolisempia ja välttämättä monimuotoisempia. Ajoneuvokannan suhteen kyllä sitäkin. Aika jees. Kyllä meidän taas kelpaa. Beam Engine Drive. Törkeä siisti simulaattori. No mut hei,
Kiitos seurasta. Tämä oli tällainen tällä kertaa ja nähdään ensin. Moi moi!